Kemiönsaaren seikkailut jatkuvat täällä kohti Ööröitä ja Öörössähän on saaristohotelli, niin ajatus on yöpyä siellä ja huomenna jatkaa sitten kohti pohjoista Kasneeseen ja Söderön Långvikiin. Mutta ensiksi vanha sotilassaari, jossa nyt on jo muutaman vuoden ajan ollut vierasvenesatama ja hieno onkin. On virallisia paikkoja ja meidän enkka on 99 vedettä. Se olisi se 100 olisi vielä mahtunut, mutta meillä oli paikka sillä ja skumpat valmiina, että saadaan niin 100 täyteen, mutta ei saatu ehkä tällä kertaa. Meillä on tässä, kun satamaa tullaan, niin meillä on tosiaan rantabistro ihan ensimmäisenä. Se on nämä kesäkuukaudet auki ja sitten on satamakonttori, siellä on elintarvikkeita, lähinnä tämmöistä pitkään säilyvää kuivaa. Ja sitten on satamakonttorissa kaupan lisäksi, niin sitten on kaikki nämä muut palvelut. Et siellä on, meillä on myös matkamuistoa, kaikkea vähän muistoa ja rekvisiittaa ja semmoista tarpeellista tavaraa tänne saaristoon ja ulos. Vuokrataan polkupyöriä ja muuta. Ja sitten on rantasauna, mikä on tosi suosittu. Että sitä saa aina iltaisin varata yksityisvaraukseen ja sitten aamulla se kuuluu satamamaksuun. Tämä 12 tuuman ruokala on ollut ruokalana jo silloin 1900-luvun alusta ja sitten tässä edessä on toi majoituskasarmi, joskin se on kunnostettu aivan täysin 2015, niin siellä on pikkasen hulppeammat oltavat kuin silloin 1900-luvun alussa. Montako huonetta täältä löytyy? Tässä on 18 huonetta ja näistä 5 on tällaisia komendanttihuoneita, jotka on vähän suurempia. Tähän mahtuu 3 ja sitten 2 hengen huone. Joo, niin sitten loput on 2 hengen huoneita, mutta nämä on kunnostettu tosi pieteetillä silloin 2015. Ja sitten me mennään tuonne etelään, niin siellä on sitten taas vastaavasti tämmöinen 6 tuuman alue, jossa myöskin on entinen ruokala ja sitten majoituskasarmi, mutta siellä on kunnostettu ainoastaan se ruokala, niin siellä on nyt tällä hetkellä on vähän tällaista näyttelyä ja sitten siellä on myöskin tämmöinen pienoismalli sen alueen rakennuksista. Täällähän on valtavasti Missä on merikaalia? harvinaisia jauhanalaisia kasveja ja hyönteislajeja. Ai tuolla rannassa? Joo, niin tuossa rannassa. Ja tuollahan on Metsähallituksen niin kuin merkitsemät luontopolut ja siellä on tosi hyviä merkintöjä sitten just näistä lajeista. Eli toi harmaa kasvi tossa niin on merikaalia? Joo, tossa takana esimerkiksi. Ja sitähän voisi vaikka syödä. Tässä meillä on tykkihalli ja täällä on näyttely tällä hetkellä. Meidän taideresidenssin näyttely. Niitä näyttelyitä on täällä 5 erilaista tässä 6 tuuman alueella. Aha. Täällä on tämmönen tilkkutäkki. Tuolla se Bengtjäri näkyy. Näkyy, joo. Ja sodan aikana, kun venäläiset hyökkäsivät sinne, niin täältä sitten annettiin suojausta kaikilla mahdollisilla tykeillä. Ja kiitos sitten meidän 12 tuuman tykkien ja pienempien tykkien, niin sitten Bengtjäriä ei saatu vallotettua. Ja tämähän on mainio tästä katsoa, kun kovalla kelillä, niin täällä meri velloaa täällä toisella puolella ja sitten tuolla onkin ihan tyyntä, että ei tarvitse kun kääntää päätä, niin aina meri näyttää erilaiselta. Kasnees näyttää uudistuneen. Aika monen paviljonkin rakennettu tänne ja lähdetään kuuntelemaan. Tanja pitäisi kertoa meille vähän paikan uusista tuulista. Nyt on alkanut juuri meidän 3. sesonki tässä uudessa ravintola- ja kaupparakennuksessa. Ja meidän määränpää oli, että nostaa tämä ravintola tänne toiseen kerrokseen niin, että asiakkailla olisi tämä upea näköala. Täällä on tänään lämminsavustettua kirjolohta ja sitten on kylmäsavustettua kirjolohta, sitten on graavattua kirjolohta ja sitten on tänään myös graavattua siikaa. No, olkaa hyvä. Kiitoksia.
No, tähän meidän vierasvenesatamaan mahtuu noin 120 venettä ja sitten meidän tonne kausipaikkalaisille, niin siellä on noin 300 kausipaikkaa. Täältä voi tankata bensaa veneisiin ja täältä voi ostaa jäätelöä. Meillä on upea elintarvikekauppa täällä Kasneesissa, Kasnees Handel, josta löytyy kaiken näköistä sitten tuonne mökille taikka veneeseen, kun tulee tänne Kasneesiin. Täällä on tänään katettuna hieno kalatiski meille. Sieltä löytyy tuoretta kalaa. Täältä löytyy meidän kalatuotteita, vaakumpakattuja. Löytyy lämminsavustettua kirjolohta, kylmäsavustettua kirjolohta ja graavattua kirjolohta. Pienempiä ja suurempia. Teillähän vielä majoitustilaa, jos tulee vähän pienemmällä veneellä, niin kuin itsekin on nyt liikkeelle, niin käydäänkö katsoa vähän minkälaisia majoitustiloja teillä on? Tästä huoneesta 34 on minun mielestä tosi upea näköala tonne merelle ja tässä voi nauttia sitten aamukahvista. Kohti satamaa. Kyllä. Tässä on meidän edustussauna Neptune ja täällä edessä on sitten meidän tynnyrisauna. Tää on kyllä aivan upea. Täällä mieli lepää. Näin on sitten nähty hieno uudistunut Kasnees. Kaikki palvelut löytyy nyt sitten viimeisen päälle ja satamahan on aina ollut hyvin suojaisa. Pikkasen on tuulta matka kohti pohjoista ja Söderlångvik. Ollaan Högskärä pohjoispäässä. Nurstö itse asiassa vasemmalla, Högskärä todella jo taakse ja tästä menee väylä, josta sitten pitäisi jossain kohdassa kääntyä Söderlångvikiin. Tänne kun tullaan tänne Söderlångvikiin, niin tänne on merkitty turvallinen kulku pienillä reimareilla, eli sinivalkoisilla omilla epävirallisilla reimareilla. Komealla paikalla näyttää aamuksen pikku villa oleva. Täällä on ainakin mietitty sitä, että paikkaan pääsee tulemaan myös veneellä. Hienon näköinen tervetulias reitti tänne. Tervetuloa maihin. Olette juuri ajaneet pitkän Söderlångvikiksi kutsutun lahden läpi. Te ohitette matkalla Neitsytsalmen ja Lahdessa ohitette Paapurin puolelta villaa Sundsvedjan. Käytännössä on museo, ravintola, luontopuolet ja kauniit maisemat. No, maisemia ei ainakaan voi moittia. Täällä on vähän kutsuvampi ovi. Löytyisikö täältä väkeä? Hei, Annika Jansson, tervetuloa Söderlångvikin kartanolle. No niin, kyllä on komea paikka, kun tuli tuolta mereltä. Oho, no nyt on kartano paikallaan. Kyllä, tämä on aivan upea paikka. Käydään tuonne salin puolelle, Joo. niin nähdään vähän muutakin kuin eteistä. Tämä kartanohan kuuluu siitä, että Amos Andersson omistetaan pitkään. Hänellä oli todella paljon ystäviä. Hän oli myös vieraanvarainen ja järjesti hienoja illallisia täällä isossa ruokasalissa. Täällä on paikkaa 32 henkilöä voi istua tämän pöydän ympärillä ja täällä on istunut presidenttejä ja kulttuurihenkilöitä, oopperalaulajia. Hän todellakin nautti siitä, että sai kestittää ihmisiä täällä. Hän osti tämän 1927 ja silloin oli vain olemassa keskiosa puusta tehty. Ahaa, eli nämä ruokasalit ja Jep, tämä salonki. nämä sivut hän rakennutti 10 vuotta sen jälkeen. Tässä oli sitten se ihana salonki, jossa soitettiin pianoa ja kuunneltiin musiikkia ja nykyäänhän täällä järjestetään myös konsertteja. Baltic Jazzin konsertti on täällä ja Kemiösaaren kamarimusiikkijuhlat on täällä. Ja sitten meillä on keskustelutilaisuuksia ja ynnä muuta. Joo, ja tässä näette Amos Andersson itse. Keinutuoli, jossa hän istui ja luki Hufvudstadsbladet ja oikoluki sitä. Hän oli tämä Hufvudstadsbladetin päätoimittaja. Tämä paikka, mutta sitten muista tämä taide kaikki, mitä täällä on, niin se on niin kuin venematkan ja automatkan väärti. Se on. Ja ihmiset ei ymmärrä, kun ne tulee tänne, että mitä?
ei ne voinut edes kuvitella. Että pitää niin kuin nähdä se, että se on vaikea selittää. Tämä puutarha on oma näyttelynsä. Meillä on niin taitavia puutarhureita, jotka hellällä kädellä joka päivä huoltaa näitä kasveja ja kaikki polut on aina siistitti laitettu. Ja täällä ei kyllä hirveästi koskaan roskia löydy, että ne ahertelee täällä aamusta iltaan. Ja nyt meillä on myös näitä kylttejä on tullut, ne tuli viime vuonna, niin että voi lukea, että mitä kasveja täältä löytyy. Autotalli. Vähän prameempi. Vähän prameempi autotalli, kyllä. Ja nämä niin kutsutut karjatyydit, jotka koristavat sitten tätä seinää. Täällä joku kahvila vai? Joo, voidaanko tehdä pieni kierros täälläkin, niin se on myös aivan upea. Tilan omenajuomia. Kyllä, täällä on meidän tilan omenajuomia. Hei hei! Eli tässä on tilan omaa tuotantoa. Tietysti omenahillo, meidän oma hunaja ja sitten ollaan vähän erilaisia näkkileipiä, granolaa tehty. Kaikki on ihan käsin tehty. Ja tämän vuoden uutuus on tämä ihana hiilihapotettu pom-pom, eli omenamehu, joka on hiilihapotettu. Ei mitään limsaa, ei mitään vettä, vaan ihan vaan omenamehu, joka on hiilihapotettu. Todella raikas. Vaunumuseo, joo, tänne on kerätty sitten eri vaunuja, mitkä ovat olleet tilalla tai saatu lahjoituksina. Moni tulee pitämään kokouksensa tänne ja menee sitten syömään ravintolaan. Siinä on tämmönen talvikelkka. Näin on saatu kokea sitten Kemiönsaaren upea Söderlangviken kartano ja vähän taidetta veneilyn lomaa. Ja kyllä tänne kannattaa tehdä veneretki. Vaikka ei ole veneväylää, niin on turvallinen reitti ja tulla toistenkin.